Terveisiä täältä valtakunnan koronapääkaupungista. Täällä herätellään taas keskustelua siitä, pitäisikö uusmaalaiset sittenkin rokottaa ensin. Ajatuksen takanahan on tietysti se, että ensin pitäisi rokottaa helsinkiläiset, mutta sitä ei kehdata sanoa ääneen. Tosin samaan hengenvetoon ei kuitenkaan kerrota sitä, että töölöläisten sijaan ensinnä pitäisi rokottaa vuosaarelaiset. Jos nimittäin siis lähdetään siitä, että rokotetaan ensin siellä, missä tauti on levinnyt kaikista ankarimmin. Mutta on tässä ajattelumallissa tietysti paljon suurempikin, mutta ja se on tietysti se, että tällä ajattelutavalla yhtään suomalaista ei rokotettaisi vielä koko tänä vuonna, koska ensin pitäisi rokottaa virolaiset, latvialaiset, liettualaiset ja niin edelleen. Saitte varmaan kiinni, mitä tarkoitan. Voiko nyrkki lähteä lapasesta tai homma lähteä lapasesta, jos on nyrkki? No, ei oikein, mutta jos on avokämmen, niin siitä voi, tai ainakin lapanen voi lähteä avokämmenestä tai päinvastoin. Nyt koronaviestintää keskitetään valtioneuvoston kansliaan ja kuinka ollakaan. Sinne on aivan hiljattain perustettu viisihenkinen koronanyrkki. Vuonna 1939 talvisodan syttyessä perustettiin valtion tiedoituskeskus, joka jatkosodan alkaessa sai nimekseen valtion tiedotuslaitos. Harmi nyt vaan on, että tältä strategiseen koronaviestintään perustetulta koronanyrkiltä ei ole kysytty vielä ainakaan toistaiseksi oikein yhtään mitään, koska kaikki viisaus, se asuu Säätytalolla. Voisihan siltä valtioneuvoston kanslian uudelta koronanyrkiltä kysyä ainakin sitä, että milloin tulee taas aika laulaa, tanssia ja kasvaa, kuten Pelle Miljoona muinoin luritteli. Yleisradion tuorein helmikuun puoluekannatusmittaus ei oikeastaan sisältänyt kovin suuria värähtelyjä aiempaan tammikuun mittaukseen verrattuna, mutta kyllä siitä ainakin yhden johtopäätöksen voi siitä huolimatta tehdä, nimittäin jos katsotaan 4 vuoden takaisia lukuja, niin aivan selvää on, että perussuomalaiset voittavat nämä vaalit ja keskusta kärsii rökälle tappion. Siitä ei näillä luvuilla pääse enää kuulkaas yhtään mihinkään, jos katsotaan 4 vuoden takaisia kuntavaaleja. Sen sijaan kokoomus ja SDP lähtevät hämmentävästi kuntavaalien loppusuoralle suorastaan samoista lukemista kuin vuoden 2017 helmikuussa. Joten jännäksi menee. Kokoomusta voi tietysti viime aikojen, varsinkin Helsinkiä koskevassa myllerryksessä, lohduttaa sillä vanhalla sanonnalla, että any publicity is good publicity, ja tärkeintä on, että lehdessä nimi menee oikein. Ensi viikon sulkutilaan valmistautuessa voisimme kenties sopia ainakin yhdestä asiasta. Älkäämme tällä kertaa hamstratko kaupoista vessapaperia, koska sitä kyllä riittää. Ja sulkutilaa odotellessa pari hyvää uutista, nimittäin reippaasti koronarokotusten kanssa edenneessä Britanniassa aktiivitapausten määrä on puolittunut jo 2 miljoonan tuntumasta alle 1 miljoonaan. Ja se ainakin kertoo siitä, että kun rokotukset etenevät, tilanne koronarintamallakin varmasti kohenee. Ensi viikon torstaina Euroopan lääkevirasto käsittelee tämän yhden shotin ihmeen, eli amerikkalaisen Johnson & Johnsonin rokotteen myyntilupaa. Rokote on siis Yhdysvalloissa ja käytössä, ja myös prosessi venäläisen Sputnikin mahdollisen hyväksymisen alla on Euroopan lääkevirastossa käynnistynyt, joten kyllä tää tästä. Baarien sulkua tai sulkuun valmistautuessa voimme tietysti pohtia asiaa hyvinkin filosofisesti, kuten sotamies Zweig. Tapaammeko siis pikarin jälkeen koronassa vai kenties sittenkin koronan jälkeen pikarissa 6:00? Pysykää turvassa.